perseistä! Uudistusta perseistä! Lyhä lyötyä! Riistä taideopiskelijaa! Mistäs täällä on kysymys? Täällä on taideopiskelijoiden ja taiteilijoiden mielenosoitus, koska Valtion taidemuseo poistaa ilmaisen sisäänpääsyn meiltä. Noi on perustellut sitä sillä, että Valtion taidemuseon taloudellinen tilanne on huono. Mut eihän toi auta mitään, ei se ole niin iso summa. Sehän saa verorahoja rahan ja... Rahan valta! Tänä päivänä on rahan valta, kaikki vaan. Lyö lyötyä! Lyö lyötyä! Riistä taideopiskelijaa! Ja onks toi arssusta niinku niiden rahojen arvoinen? Onks se niin hyvä? No mä olin henkilökohtaisesti aika pettynyt. Minä olen suomalainen. Se ei ollut kovin kohauttava, eikä se ollut muutenkaan semmoinen kiinnostava. Onks hieno maalaus? Mitä nyt mä tähän en saa edes? Joo. Syövät näitä meksikolaisia. Mä sanon buu, että taideopiskelijat ei pääse enää ilmatteeksi sisään. Eikö kaikkien pitäisi päästä museoihin? Periaatteessa sehän olisi ideaalia. Ai niin, että mitä? Minä olen, no ensin olin sitä mieltä, sitten... Pam. Nyt en oikein tiedä mitä mieltä olen. Voimakkaasti jotain mieltä kuitenkin. Onks mukava teos? Joo. Mennäänkö me niinku yhä tyhjempään maailmaan, joka on niinku muodollisempi ja raha ratkaisee ja enemmän rahaa ja vähemmän sisältöä? No tässä ainakin näyttää tämä raha ratkaisevan. Conspiracy. Joo. No eikö teidän pitäisi protestoida myös sisällön puolesta? Ehkä. Miltäs tuntuu vallankumouskonkari? Täällä on punaviirit taas liehuu. Minä olen samaa mieltä. Lippu-uudistus on perseestä. Ollaan sitä oltu barrikadeilla. Silloin oltiin eduskuntatalon niin portailla ja saatiin torjuttua silloin se kuvataiteen ensimmäinen arvonlisävero. Se oli kun Venetsian biennaalissa me ajoitettiin koko biennaali silloin 68. Siis suomalaiset? Me oltiin mukana siinä. Siis meitä kaikkia varten komennettiin 6000 karabinieriä pitämään meitä kurissa. Mitä te teitte? No juostiin karkuun sen, mitä kerittiin. Niin mitä te teitte? Me peitettiin kaikki osastot mustilla muoveen. Venetsian biennaalin näyttelyn. Ja siinä luki, että biennaali on morto. Koska meiltä puuttuu edelleenkin nykytaiteen museo. Niin, sellainen toiminnallinen niin, keskus niin, puuttuu toiminnallinen edelleen. Ajattele, miten paljon toimivampi olisi sellainen iso talo, missä olisi paljon siis pieniä ja suurempiakin niin kuin näyttelytiloja, noin ilmaisia. Kyllä. Ja toimintatiloja. Miten paljon mielenkiintoisempi sinne olisi mennä katsoa kuin tällaiseen ready-made-hushalliin? Meidän täytyy klottaa tämä vallankumouksen rinta. Mullakin on tämmöinen sala. Ovet auki taiteilijoille!